No, Neitikoski on tavallaan kaksi koskea. Siinä on Ämmänkoski ja Neitikoski, joka on tällaisella patosillalla erotettu. Ja Neitikoskissa on tämä stoppari, jossa nämä rodeomelojat käyvät tautiruomassa koko kesän. Ja on suomalaisia ja ulkomaalaisia. Ja hyvin paljon kisoja järjestetään siinä myöskin. Se pysyy sulana koko talven, jotta siinä putoutta ei joku puolitoista metriä, mutta virtaus on niin kova, kun se on kapea, että se pysyy aina sulana. No, Lapin vierailu ja koskikara, viehättävä pikkulintu ja saukko. Joo. Siinä on myöskin joka vuosi ollut saukkoja nyt. Valitettavasti villiminkkejä, joka ei vähemmän toivottu. No, Haapavitja on pitkä koski, yli melkein 0,5 kilometriä pitkä koski. Aina pysyy auki, virtaus on niin kova ja sitten on kiva riippusilta yli, josta menee kävelypolut ja moottorikelkkareitti myöskin. Ja Haapavitjan sillan alta yläviistoon on kuvattu meidän viimeinen markka-arvoinen postimerkki. Paikallisen lieksalaisen Markku Tanon kuvaama. Ja. Siinä mielessä historiallinen paikka, äärettömän kaunis paikka. Se Haapavitjan niska on erittäin suosittua kalastuspaikka ja varsinainen koski on kohtuullisen kova. Siinä vähemmän kalastetta, mutta alempana on sitten loistelijoita kalastuspaikkoja. Ja todella hienot laavut kummallakin puolen Haapavitjaa on harjuilla hienot nuotiopaikat ja laavut. Siellä on puuvajat ja puuseet ja kaikki mitä tuollaiseen hyvään ajanviettoon luonnossa kuuluu, niin kaikki löytyy samalta paikalta. Lieksanjoki oli yli 100 vuotta Suomen tärkein uittojoki ja uitto päättyi vasta 1986. Ja sieltä nämä uittopuomit ja kaikki uittorakenteet on purettu pois. Et ainoa mikä on näkyvillä, niin on, että koskia on perattu, että uitto sujuu paremmin ja samoin kuin sitten tuolla yläpuolella on kaksi käsin kaivettua kanavaa, eli yhden niemen poikki, jolloin on päästy oikaisemaan.